Arvoisa herra puhemies! Huoltovarmuudesta on keskusteltu viime viikkoina hyvin paljon. On käynyt ilmi, että suomalainen valmius ja varautuminen on melkoinen kupla. Suomi ei saa kylvettyä peltojaan eikä korjattua satoaan ilman ulkomailta tulevaa työvoimaa. Suomi on suojavarusteiden osalta riippuvainen kiinalaisista tuottajista ja pitkistä toimitusketjuista. Mitä ihmeen huoltovarmuutta on se, että ollaan täysin ulkoisten meistä riippumattomien tekijöiden armoilla? Haluaisin kysyä pääministeriltä, mitä koronakriisistä aiotaan oppia, jotta emme joudu räpiköimään näiden samojen kysymysten parissa sitten, kun seuraavan kerran tapahtuu jotain, mikä ei ole meidän omissa käsissämme. On oikein hyvä, että työ- ja elinkeinoministeri on vauhdittanut kasvosuojusten kotimaisen tuotannon käynnistämistä. Yksityisiä toimijoita ei voi kuitenkaan velvoittaa ylläpitämään valmiutta. Siksi kysyn, pitäisikö valtiolla itsellään esimerkiksi HVK:n puitteissa olla rajallinen tuotantokapasiteetti esimerkiksi suojavarusteiden osalta? Ja pääministeri Marin voi tässä yhteydessä vastata myös edelliseen kysymykseen, kun unohdin antaa. Minuutissa. Jos pystyt. Kiitoksia. Arvoisa puhemies, edustaja Halla-aho, olette oikeassa siinä, että tästä kriisistä todella pitää oppia. Nyt pitää jokainen asia laittaa merkille ylös ja myöhemmin korjata niin lainsäädäntöä kuin myös parantaa varautumista tulevien kriisien osalta, ovat ne sitten epidemian kaltaisia kriisejä tai muita mahdollisia kriisejä. Meidän pitää ottaa opiksi, jotta olemme vastaisuudessa vielä paremmin varautuneita, ja myös tähän kriisiin on ollut oppina ne aikaisemmat varautumiset, joita ollaan tehty. Tietenkään varmasti täydelliseen tilanteeseen emme ikinä pääse, mutta kuitenkin meidän tehtävämme on ottaa opiksi ja pyrkiä aina parempaan. Mitä tulee kysymykseen siihen, että pitäisikö Huoltovarmuuskeskuksella esimerkiksi olla linjastoja suojavarusteiden valmistamiseen ja tällaista kapasiteettia, niin tämä on varmasti yksi niistä asioista, joka on syytä tarkkaan harkita. Me elämme globalisoituneessa maailmassa ja olemme nähneet, kuinka haavoittavia nämä tuotantoketjut voivat olla, ja sen vuoksi on myös tärkeää, että kriisin sattuessa on mahdollista kotimaisin voimin, kotimaisen tuotannon kautta käynnistää tuotantoa hyvinkin nopeasti, ja työ- ja elinkeinoministeriö on tässä tehnyt paljon töitä sen eteen, että nyt saamme esimerkiksi juuri tämän materiaalisen varautumisen nopeasti paremmalle tasolle, että jos tulisi toinen aalto vaikka Kiinaan, niin sitten meillä olisi täällä kotimaista tuotantoa olemassa, emmekä olisi enää niin riippuvaisia niistä kansainvälistä tuotantoketjuista, joista tällä hetkellä olemme olleet riippuvaisia.